Hei, olen Ulla Hukkanen Nirun Oy:stä ja näytän muutaman niksin lasileikkauksista. Otetaan lasiveitsi, joka laittaa lasin päälle ruuvi itsestä poispäin ja viivottimesta paksumpi puoli lasiveistävästä. Tetään kertavedolla joko itseenpäin tai itsestä poispäin. Taittopihti ja taittopihdissä tämä merkitty puoli ylöspäin samalle puolelle, missä on äsken tehty pihti. Taitetaan kevyesti tätä pihtiä päästä pitää. Ja lasi menee aina mieluummin läheltä puolta väliä poikki. Välillä menee melkein itsestään. Lasia voidaan leikata myös vapaasti. Lähes reunasta. Jos tehdään vaikka tällaisia lehdenmuotoisia palasia. Samalla tavalla taittopihdillä aina tähän leikkausviivan päälle. Seuraavaksi näytän mosaikkipihtien käyttöä. Mosaikkipihteissä varret pidetään päällekkäin, ei vinoittain kumpaankaan suuntaan. Ja lasi laitetaan tähän lasirissojen tai näiden metallirissojen väliin. Painetaan vastakkain ja näin saadaan leikattua pieniä palasia. Ja tää on tärkeää pitää todella nämä pihdin kahvat näin, ettei suikalet lennä täältä. Tässä näytän ympyrän leikkaamista harppileikkurilla. Katsotaan riittävästi tilaa, että leikkuri mahtuu pyörimään. Ja tarvitaan tilaa myös tänne reunoille. Sitten kun on mittaattu tuo tila, niin laitetaan harppi kiinni. Tämä lasi pysyy täällä kiinni. Otetaan kahvasta kiinni ja kahvahan pyörii ja vedetään yhteen kertaan. Ja pysähdytään siihen, mistä aloitetaan. Avataan harppileikkuri. Ja laitetaan varalta apuviivat tuonne. Aina kehältä poispäin. Otetaan safety breaker, laitetaan nappula tuohon lasin alle. Painetaan kevyesti muutamaan kertaan tästä läpi. Ja ei kannata ihan kerralla välttämättä ottaa sitä auki. Saa paremmin, kun malttaa painaa vähän. Kiitoksia mielenkiinnosta ja tavataan kursseilla.